Liplap-muoviponttonilaituri kulkee asennuspaikalle kätevästi vaikka peräkärryssä. Laiturin kokoaminen aloitetaan laiturin maatessa ikään kuin selällään. Käyntisilta ja päätyelementti ruuvataan toisiinsa kiinni. Ruuvit tulevat laituripaketin mukana. Tässä tapauksessa ponttoniksi tulee K400, mikä tarkoittaa noin 400 kilon kantavuutta. Ponttoni kiinnitetään ruuveilla laiturin runkoon. 2 paria käsiä sekä akkukäyttöiset ruuvinvääntimet takaavat, että laituri on vesille laskua vaille valmis alle tunnissa. Ponttonilaitureiden kannalta matalat rannat ovat haasteellisia. Laiturin pitäisi olla kantava, mutta ponttonit eivät saisi osua pohjaan. Niinpä minimisyvyys muoviponttonilaiturille onkin puoli metriä. Ponttonilaiturit tulee aina paino- tai putkiankkuroida. Painoankkuroinnissa käytetään pohjaan pudotettavia betonipainoja, jotka kiinnitetään laiturin runkoon kettingeillä. Yksi tällainen betonilätkä painaa 40 kiloa ja ankkurointia voi räätälöidä olosuhteiden mukaan betonipainojen määrällä. Painoankkurointia käytettäessä käyntisilta ankkuroidaan johonkin kiinteään, kuten kallioon tai valettuun anturaan. Putkiankkuroinnissa runkoon asennettavien kasettilenkkien läpi pujotetaan sinkityt ankkuriputket ja nämä putket juntataan kiinni pohjaan muutamalla lekan iskulla. Laituria siirrettäessä tai huolettaessa ankkuriputket otetaan irti pohjasta ja laituri on liikuteltavissa. Liplapilta löytyy lukuisia pääty- ja välielementtejä sekä lisävarusteita muoviponttonilaitureihin, joten juuri omaan rantaan ja tarpeisiin on helppo löytää ratkaisu. Saranoitu käyntisilta on näppärä ratkaisu, kun veden korkeuden vaihtelut ovat suuria. Väli- sekä päätyelementtejä voidaan vaihtaa tai lisätä tarpeen vaatiessa. Pisimmät laituriyhdistelmät ovat yli 100-metrisiä. Kelluvissa laitureissa koko ja massa tuovat vakautta, eli mitä isompi laituri, sen tukevampi.